Tosiaan, Emma Lokasaari Keski-Pohjanmaa-osuuspankista tulin pitämään teille rahoittajan puheenvuoroa tänne sukupolvenvaihdospäivään. Kiitokset kovasti jälleen mahdollisuudesta ja, ja kutsusta. Olisin kovi, kovin mielellään ollut siellä teidän kanssa paika, paikan päällä ja ihan, ihan kahvitkin juomassa, mutta, mutta tässä, tässä ajassa nyt sitten, sitten tällä kertaa kävi, kävi näin. Mutta tosiaan, lähdetään liikkeelle materiaalista. Tosiaan sukupolvenvaihdos on öö, luopujille ja jatkajille tämmöinen elämän yksi tärkeimmistä tapahtumista ja samalla kun se on yksi haasteellisimmista monellakin tavalla, niin, niin ei pelkästään niin tämän lainsäädännön ja erilaisten tukimahdollisuuksien vuoksi, että ihan tunnistettavaa on, että siihen on paljon tunne, tunnepohjastakin asiaa, asiaa siinä mukana. Niin hyvä, hyvä varata siihen reilusti aikaa. Ja OP-ryhmä haluaa, haluaa, sitten olla monipuolisesti mukana tarjoamassa apua sitten kaikkiin näihin erityis, erityiskysymyksiin osaltaan, mitä tähän liittyy. Ää, paljon tässä saattaa tulla semmoista päälle, päällekkäistä asiaa, asiaa mitä, mitä on jo tullut hypin sitten niistä, niistä nopeasti yli, pikkasen suunnittelusta, rahoituksestakin ja sitten ehkä laajemmin keskityn ja enemmän aikaa käytän sitten näihin muihin, muihin OP-ryhmän palveluihin sitten näissä sukupolvenvaihdostilanteissa. Suunnittelusta, kun, kun, lähtee liikkeelle siinä Salakuuntelin täällä Heikinkin puheen, puheenvuoroja ja, ja muidenkin puhujien ja yhdyn niihin seikkoihin, että tärkeintä on varata kunnolla aikaa Siihen, siihen valmistelevaan työhön. Ja yhtenä isona asiana siinä tosiaan on tämä luovutustavan valinta, mitä tänne pankin työpöydälle hankkeita tulee. Niissä on ihan kauppojakin, tilakauppojakin tehdään tänä päivänä ihan, ihan tuota perheen ulkopuolisillekin ostajille. Joissakin tilanteissa lahjoitetaan useimmiten, kuten todettua, niin ne luovutustavat on tämmöisiä lahjaluonteisia kauppoja, eli näiden sekoituksia. Vuokraustakin voisi jossakin tilanteessa ehkä, ehkä, miettiä, mutta harvemmin, harvemmin vielä käytettyä. Ää, kauppahinta näissä on sitten se, se, usein se iso, iso mör että millä hintaa se maatila nyt sitten omistajaa vaihtaa ja tuossa, tuossa tota niin, niin käyvän arvon laskentoja ja ja tällaisia on jo, on jo käyty läpi ja näissä tosiaan yleensä se lahjavero pyritään jollakin tavalla välttelemään, mutta huojennuksilla, niin kuin todettu, niin saadaan minimoitua sitäkin, että sen merkitys tässä on suhteellisen vähäinen. Aa, toki tämä myyjien rahoitustarve on sitten, eli luopujien rahoitustarve on, on sitten yksi taustalla vaikuttava asia, että minkälainen se toimeentulo sitten tilakaupan jälkeen sitten on. Ä, tilan olemassa olevat velat saattaa määritellä sitä kauppahintaa jonkun verran ja usein onkin sellainen tilanne, tilanne sitten varsinkin investoineilla tiloilla, että suurin osa siitä kauppahinnasta toteutuukin sitten ottamalla näitä olemassa olevia velkoja vastattavaksi. Ä, tuossa Vähän, vähän Heikikin viittaili, että ei taida oikein rahoittaja välttämättä aina näihin puolikkaisiin käypiin arvoihinkaan sitten rahoituksen mielessä sitten suostua, niin äh, tärkein rahoituksen myöntämisen kriteeri tänä päivänä on kuitenkin se tilan, tilan maksuvalmius niiden laskelmien perusteella, eli se kauppahinnan määrittely tulisi, tulisi niin kuin rahoittajan näkökulmasta pitkälti perustua siihen, että mikä on sen tilan kyvykkyys niin tuottaa tuottaa positiivisia kassavirtoja, millä sitten pystytään nämä lainat hoitamaan. Ja totta kai täytyy ottaa sen tilan kehittäminenkin jatkossa, jatkossa huomioon, että siihenkin on riittävät, riittävät rat, jatkorahoitusmahdollisuudet ja kehittämismahdollisuudet myöskin. Aa, ostajien sisaruksista se sellainen huomio, mitä, mitä käytännössä on huomannut, että on vain tärkeää käydä sitä keskustelua siinä perheen, perheen kesken ja sisarusten kesken, kesken kuitenkin, vaikka tämä sukupolvenvaihdos onkin jatkaja ja luopuja välinen asia, asia, eikä sitä kauppahintaa sisarosuuksina sinällään makseta, mutta hyvä on sitten huomioida just tämä laki, lakiosa sitten ja testamentilla sitten osoittaa maatilan ulkopuolista muuta varallisuutta sitten muille, muille sisaruksille. Halutaan aina, aina korostaa tätä meidän arvomaailmaa, miten me halutaan olla meidän asiakkaiden kanssa talouden kumppanina nimenomaan rinnalla, rinnalla kulkijana ja ollaan suunnittelussa, suunnittelussa mukana ihmisläheisyyden ja vastuullisuuden yhdessä menestymisen eväät on siellä, siellä niin kuin taustalla meillä aina vaikuttamassa näihin. Rahoituksesta tuossa edeltäneeseen puheenvuoroon varmasti jotakin, jotakin tuota Päällekkäisyyksiä, mutta jos sieltä on jotain muutakin nostoa. nostoa eli suuressa osassa niin kuin näissä kuitenkin on rahoituksessa tämä nuoren viljelijän aloitustuki, ja täysi, täysi aloitustuki, niin sitä tosiaan se 80 prosenttia ja 230 000 euroa enintään, enintään voidaan saada ja korkotuen määrät ja varaisiirtoverovapaudet tuossa, tuossa jo aikaisemminkin tuli ja avustukset tämän nykyisen mukaiset tässä, että toivottavasti voisi vois tuota korotustakin tulla. Ja se, että se alennetuki, aloitustuki, näitäkin jonkun verran silti, silti tulee, tulee pöydälle näitä alennettujakin aloitustukia ja niitäkin, niitäkin on saatu se 80 prosenttia ja 150 000 euroa enintään sitä korkotukilainaa myönnetään. Ää, enemmän sitten ehkä, ehkä kiinnostaa, että miten se loppu 20 prosenttia siinä sitten rahoitetaan eli käytännössä se voidaan hoitaa oma rahoitusosuudella tai sitten siinä on ihan sanotaanko kovaa pankkilainaa sitten se loppu, loppuosuus, että tyypillisemmin myönnetään semmoinen yhdistelmä korkotukilainana ja sitten loppuosuus kauppahinnasta sitten ihan pankkilainalla. Ää, tilanpidon aloituksien yhteydessä on huomattu käytännössä tuon käyttöpääoman turvaamisen tarpeen Merkitykset siihen tilanpidon aloittamiseen, toiminnan käynnistykseen, siihen sitoutuu verrattain paljon, paljon käyttöpääomia ennen kuin alkaa sitten tulovirtaa tulemaan kassaan sisälle, niin hyvä sekin on siinä tilanpidon aloituksessa huomioida, että mitä se ihan välittömästi ensimmäinenkin satokausi edellyttää sitten näiden lisäksi myöskin lisärahoitusta. Korkotukilaina ehdoista nostan tämä nyt vielä erikseen, koska tämä tulee vie, vieläkin joillekin sitten yllätyksenä kuitenkin, että se korkotuki on sen kolme prosenttiyksikköä ja siitä maksetaan sitä yhden prosentin oma, oma, vastuukorkoa ja siinä on tuo viiden vuoden enimmäisaika, aikarajoitus, minkä jälkeen sitten se korkotuki sieltä poistuu ja muuttuu sitten tämä korkotuellinenkin laina ihan vaihtuva, vaihtuva korkoseksi. Muuten marginaalit ja lainaajat ja vakuudet neuvotellaan sitten ihan lainahakija ja kesken. Ja tällä hetkellä sitä valtion takausta näille lainoille ei vielä ole mahdollista saada. Sitten näitä tukevia muita, muita palveluita sitten näiden rahoitus, kuvioiden lisäksi, niin rahoitukseen liittyen pystyy vielä sen tilakaupan rahoituksen turvaamaan sitten lainan takaisinmaksuturvalla vakuutustuotteesta kysymys, jolla pystyy siis kattaa lainan takaisinmaksua vakavan sairauden tapaturmaisen pysyvän haita- ja kuolemantapausten johdosta, Että kuitenkin hän niin toimeentulo ja talouden turvaaminen on niin maatalousyrityksille Yleensä erityisen tärkeää, koska siellä on niin kuin oikeastaan oli elinkaaren vaihe siellä tilalla mikä tahansa, niin rahoitus on yleensä aika, aika korkea kuitenkin. Ja se lainan maksaminen on hyvä varmistaa kaikissa tilanteissa kuitenkin. Ja myöskin niiden lainojen korkosuojaukset, varsinkin kun nämä sukupolven vaihdoksiin myönnettävät rahoitukset on yleensä sitä pitkäaikaisinta rahoitusta, mitä mitä maatiloille voidaan pankista myöntää, niin pitkä aika on aina korkojenkin suhteen isompi riski, niin niiltä, niiden suojaamiselta tarvittaessa on hyvä katsoa ratkaisuja kohdilleen. Siihen liittyen korkomarkkinakatsausta tyypillisesti pankilta odotetaan. Tällä hetkellä tapahtuukin tuolla, tuolla paljon ja, ja tuota, on tottunut siihen, että jo eilisenkin materiaalit on vanhoja, mutta nämä käppyrät nyt on, on muutaman viikon takaisin, ja tuolla korkomarkkinoilla tosiaan voimakkaasti heiluntaa tapahtuu tuon Ukrainan sodan ja EKPn toimienkin seurauksena. Eli nuo Euriborin korot laski silloin välittömästi, kun se Ukrainan sota alkoi, mutta palasi sinne nopeasti lähtötasoilleen taas, kun sitä linjaa kiristettiin ekp kokouksessa. Markkinat tällä hetkellä hinnoittelee tuo EKP ensimmäistä talletuskoron nostoa tuonne syksyn puolelle, ja että 12 kuukauden euripori kääntyisi positiiviseksi nyt jo kesän aikana. Eikä tuosta niin lu lukee tuota kuvaajaa sillä tavalla, että vuoden alussa ajateltiin, se on tuo vaalea harmaa, vuoden alussa ajateltiin niin, että 12 kuukauden euripori kääntyisi tuonne positiivisen puolelle tuossa ensi vuoden alkupuolella, mutta sitten tuossa tuo tummempi harmaa, se, se jo hinnoitteli sitten täysin, täysin uudelleen ja, ja, edelleen on niin markkinakorkojen näkemys noussut tuossa sitten ihan, ihan lähiaikoina, että kyllä se ajatellaan, ajatellaan, että koko aika varhaistuu tuo korkojen nousu, ja pitkät korot, eli käytännössä se, mistä asiakkaiden kanssakin puhutaan, on siis nämä kiinteät korkosuojaukset, niin niiden tasot, eli korkosuojausten tasot, on todella voimakkaasti noussut näiden inflaatioriskien ja, ja tuota, globaalien korkotasojen vetoavun ja näiden ihan EKPnkin linjamuutosten tukemana semmoinen lyhyesti. Perus, peruspalikoista, jos lähtee sitten jatkamaan, eli maksuliikepalvelut operyhmässä, maatilat on, on tuota jatkossa samantyyppisten palveluiden alla kuin muukin yritystoiminta, eli asiakkuudet avataan maatiloille sinne Y-tunnusten alle, ja sinne avataan yritystili tai sitten jos, jos tuota on, on mahdollista, niin se tilan olemassa olevakin tili voidaan sitten siirtää, siirtää jatkajalle. Ja hyvä valmistaa sieltä, että siellä on omistus- ja käyttöoikeudet tarvittavilla henkilöille ja maksu, maksukortit, mikäli niitä tarvii Ja sitten, että yksityistaloudessa on sitten omat tilinsä ja maataloudesta siirretään sitten palkanomaisesti sinne yksityistalouteen. Sitten tilit eriytellään nämä rahaliikenteet heti alusta saakka. Verkkopalvelut tekee yrityksen digitaalisten asioiden sopimus on sitten jatkossa se mitä maatiloilla on, on käytössä ja siellä sitten on ja yritys on se mobiilisovellus sitten mitä mitä kautta pystyy sitten ajasta ja paikasta riippumatta asioita hoitaa. Ehkä tutumpi on ollut henkilöasiakkaille tämä OP-mobiili, mutta siitä on tämä yritysmobiiliversiokin. Ää, ja jos tiloilla on jotain semmoista ulkopuolista laskutettavaa työtä, esimerkiksi jossain muodossa urakointia tai, tai muuta tämmöistä aurausjuttua tai muuta, mitä pitäisi erikseen laskuttaa, niin on saatavissa sitten e-laskutusmahdollisuuskin tuonne palveluun sisälle. Ää, näitä etuja sukupolven vaihdoksissa, niin ProAgrian kanssa on tuo webpakka yhteistyö ollut, että kirjanpito-ohjelman saa sieltä sitten vuodeksi ilmaiseksi sitten jatkajille käyttöön. Vakuutuksista. Tässä on meillä Pohjolan vakuutusryhmässä yhteistyössä ja siinä on hyvä huomioida just tämä maatilavakuutuksella että se sitten turvaa kattavasti tämän maatilan omaisuutta ja myöskin sitä toimintaa ja jos siellä näitä sivuelinkeinoja on. eikä tarpeiden mukaan pystyy sieltä sitten räätälöimään omaisuutta koskevia vakuutuksia ja taloutta vahingonkorvausvelvollisuuksien varalta. Siellä on erilaisia vastuuoikeusturvavakuutuksia. Esimerkiksi niin kuin salmonella vakuutuksia ja kaikkia tällaisia nyt tälläkin hetkellä sitten noilla sika, sikatiloilla esimerkiksi tällainen u, uusi, uusi käytäntö näissä. Ää, ja omia ansiotuloja myöskin pystyy sitten turvaamaan sitten toiminnan keskeyttämisen osalta. Ja näissä sukupolvenvaihdostilanteissa Pohjolan vakuutus tarjoaa sitten ilmaisen tarkastuksen näille etuasiakkaille. Tässä on taustana ihan se, että yleisimmin suurvahinkojen syynä on sitten jo jonkunlaiset sähköviat sitten joko, joko rakennuksissa tai laitteissa, niin sen saa tässä kohdassa sen hyödy sitten. Jos toiminnan ja tuotannon vakuuttaminen on tärkeää, niin yh, lähes, lähes yhtä, jos ei tärkeämpääkin, on tämä yrittäjän omat henkilövakuutukset, sen lainaan liitettävän takaisinmaksuturvan lisäksi niin kuin myös nämä niin kuin muut vapaaehtoiset yrittäjän vakuutukset, millä pystyy sitten varautua sairauksiin, työkyvyttömyyksiin, kuolemantapauksiin, niin, niin nämä, on, nämä on myöskin tärkeitä, että sieltä vapaaehtoisista puolelta löytyy sitten terveysturvaa, millä pääsee sitten nopeasti, nopeasti hoitoon. ja Työkyvyttömyysvakuutuksia, henkivakuutuksia, matkavakuutuksiakin tarvittaessa ja näin. Niin nekin on hyvä katsoa sitten riittävälle kattavuudelle nämä. Ää, lakipalveluista. Sen verran pankissa lakimiehet toimii ja laatii tällaisia, asiakirjoja näihinkin jonkun verran viitattu jo näihin niin testamenttiasioihin ja muihin, mutta sitten tämä edunvalvontavaltuutus on, on, jos testamentti on tärkeä kaikille elossa oleville, niin sanoisinko, että yhtä tärkeä on tämä edunvalvontavaltuutuskin, jolla, jolla pystyy sitten varautua tämmöiseen toimintakyvyttömyyden varalle sitten, että tälläkin pyritään välttämään tuota tavallista edunvalvontaa, että pystytään silloin, kun on, on vielä sielu- ja ruumiin voimissa niin määrittelemään itse joku ihminen, sitten, joka pystyy tarvittaessa tällaisessa tilanteessa sitten valtuutuksen mukaan hänen, hänen, puolestaan sitten toimimaan, niin tärkeää sekä luopujille että jatkajille tämä edunvalvontavaltuutus ja nämä testamenttiasiat, myöskin niin avioehtoja nämä sopimukset avioerojen varalle on, on hyvä huomioida. Ja tämän ulkopuolelta nostan sitten vielä myöskin yhtymäsopimukset, osakeyhtiöilläkin osakassopimukset ja näiden, näiden, tärkeyden, että nekin on, on, hyvä huomioida siellä. Myöskin meidän lakimiehet hoitaa, hoitaa perunkirjoituksia, perinnönjakoja, osituksia, lahjakirjoja, erilaisia kauppakirjoja, jos tehdään, tehdään, peltokauppoja tai muita, niin saa kauppakirjoja ja kaupan vahvistuksia ja tämän sukupolvenvaihdoksen kauppakirjankin saa meillä sitten kaupan vahvistajan siihen. Ja lainhuutoja, kiinnityksiä ja näitä muita viranomaiskirjaamisasioita niin hoidetaan sitten asiakkaiden puolesta. Sitten tämä maatiloilla talousjohtamisen taidot ja nämä ominaisuudet korostuu aivan hirvittävästi jatkossa, ja OP-ryhmä on jo aikaisemminkin ö, kauankin jo tuottanut maatila-asiakkailleen tämä OP-maatilan talousanalyysiä, ja tästä saa jonkunlaista Peräpeiliä sitten siihen talouden suunnitteluun ja, ja seurantaan, Eikä tämä analyysi koostaa nämä tilan talouden tunnusluvut yhtenäisiksi näkymäksi ja vertaa sitten tuotantosuunnan tilojen vastaaviin lukuihin, että pääsee vähän urkkimaan, että miten siinä niin kuin menee omalla tilalla verraten muihin saman tuotantosuunnan edustajiin. Ja meidän asiantuntijat on tietysti osuuspankkeissa sitten apuna niiden tulkinnassa. Ja tämä on tosiaan meidän asiakkaille täysin maksuton ja pystyy sieltä op.fi-palvelun kautta itse toimittamaan sitten ne verolomakkeet. Oma verolomakkeetkin käy tähän, eli sinne syötetään tilan taustatiedot, eläinmäärät, hehtaarit, pelloista, metsistä ja nämä lomakkeet sitten yhtymistä, 2y2c metsätaloudesta ja sitten jos on vitoslomakkeella jotain ilmoiteltavaa, niin ne toimitetaan sinne ja sinne tulee sitten valmis analyysi saataville. Ja vielä, vielä tämä niinku talous, talousosaamisen näkökulmasta, niin yhdessä ProAkrian kanssa ollaan järjestetty nyt jo jonkun aikaa äh, talousvalmennusta maatilayrittäjille ja Tällä hetkellä tämä toteutus on tämmöisenä neljänä Teams-valmennuksena ja sisältää välitehtäviä aina tämän oman yrityksen lukujen ja toimintojen pohjalta. Ja sitten nämä luentomateriaalit on sitten aina jokaisen valmennuspäivän jälkeen saanut käyttöön. Otin tähän mukaan tämän, mikä tällä hetkellä parasta aikaa toteutus on on meneillään, 23. päivä on alkanut, eli tässä on vähän näköisellä sisältöä, että mitä tässä meidän talousvalmennuksessa nyt sitten on, eli ihan perus talous tunnusluvuista lähdetään, lähdetään, liikkeelle ja lasketaan sitten välitehtävänä tilan tuota, omia tunnuslukuja sitten ja jatketaan tuonne talon, taloushallintoon, tilinpäätöksien analysointiin ja budjetointiin sitten toisena päivänä. Kolmas päivä on investointeihin, rahoituksien ja riskien hallintaan keskittyvä päivä. neljäs päivä on sitten tämmöinen strategia painotteinen painotteiden päivä. Et näissä on, on, ollut kyllä paljon, paljon osallistujia meidänkin, meidänkin pankin alueelta ja tästä on, hyvää palautetta kyllä kuulunut ja verrattain edullisenakin ollaan haluttu tämä, tämä pitää. Niin Tätä kyllä suosittelen vahvasti, että hän pystyy, jos, jos, kiinnostusta tähän nousee, niin pystyy sitten vaikka minulle suoraan ilmoittaa sitten kiinnostuksen, niin välittelen eteenpäin sitten tietoja. Tuossa myöskin nostettiin puheeksi, on viitattu siihen, että miten määritellään jatkossa kauppahintoja maatiloille ja kuinka tärkeää tavallaan olisi uran aikana kerryttää sitä varallisuutta itselle. Niin tätä pidän itse todella tärkeänä ja paljon esillä, esillä, asiakkaiden kanssa, että heti siinä alusta saakka määrittelisi jotenkin sillä tavalla, että mitkä on semmoisia varoja, paljonko siellä maatilalla pitää olla semmoista likvidiä kassaa ihan siellä maatilan tilillä ja mikä osa on sitten semmoista, että millä varaudutaan lähivuosien investointeihin, ne voi olla jossain vähän, vähän jemmassa muualla ja sitten jos tulee ihan sellaista selkeää ylijäämää, niin laittaisi senkin rahan töihin ja hakemaan tuottoa, tuottoa sitten. Ja ihan siinä lainanmaksun ohella tässäkin yksi laskentaesimerkki siitä, että jos niin kun aloittaa siinä, kun tilanpidon aloittaa ja laittaa sitten siitä eteenpäin säännöllisesti 300 euroa kuussa, niin siinä ajassa, kun 15 vuotta makselet korkotukilainaa pois ja säästät ton verran, niin sitten on yli 80 000 euroa jo kertynyt itselle semmoista sotakassaa ja on päässyt sitten korkoa korolle ilmiöllä sitten kerryttelemään pääoman päälle tuottojakin, että, että kyllä tämä niin kuin varmasti ratkaisevaa on, on jatkossa, että pystyy sen yrittäjän uran aikana sitten kerryttämään itselle sellaista varallisuutta, että jatkossa ne seuraavat vaihdokset on sitten helpompi ja edullisempi tehdä. Ja asiakkaana tosiaan tämä kaupankäynti lähes kaikilla rahastoilla toimii ilman kuluja jos tämä säästämistä haluaa aloittaa ja ei oikein tiedä, että mikä olisi semmoinen sopiva sijoituskohde, niin tuota, löytyy mobiilista uusi palvelu säästöt sijoitukset osioilta tuo OP-sijoituskumppani, mikä auttaa sen sijoituskohteen ja sijoitussuunnitelman laatimisessa. Eli se on tämmöinen täysin digitaalinen sijoittamisen palvelu, joka, joka auttaa alkuun ja sopii aivan, aivan kaikille ja pystyy sieltä mobiilista ottamaan käyttöön. Ää, tässä on minun yhteystiedot. Ää, ollaan yhteydessä. Ää, voitte laittaa sähköpostia, soittaa, Mite, miten, miten vaan. Jos talousvalmennukseen on, on kiinnostusta, niin voitte laittaa vaikka sähköpostilla minulle, minulle niitä ilmoittautumisia. Ja minun puolesta kiitän.